Terveyskeskuksia lopetetaan. Sosiaali- ja terveyspalvelut on kaaoksessa. Siitä puhutaan nyt. Sosiaali- ja terveyspalvelut on täydellisessä kaaoksessa. 23 miljardia noin on liikevaihto ja siitä 2 miljardia on terveyskeskukset ja sote-keskukset. Nyt ollaan leikkaamassa 200 sote-keskusta. Ja tämä koskee kaikista eniten niitä, jotka on vähävaraisia, lapsia ja vanhuksia. Eli ne joutuu kärsimään tästä, koska niillä tulee olemaan vaikeampi päästä hoitoon. Suurin osa ihmisistä, niillä on sairausvakuutus tai sitten niillä on työterveys. Eli tämä koskee yhtä kolmasosaa ihmisistä. Miettikää tätä asiaa vähän. Sosiaali- ja terveyspalvelut uudistettiin viime kaudella. Nyt hallitus haukkuu viime kauden puolueita ja oppositio haukkuu hallitusta. Hallituksen mielestä se on viime kauden puolueiden vika, opposition mielestä se on hallituksen vika. Mutta tähän tarvitaan iso korjausliike, koska tänä vuonna tehdään 1,6 miljardia velkaa. Vanhustenhoidot suljetaan. Vanhukset ei saa hoitoa. Ihmiset ei pääse lääkäriin. Syöpähoidot, ne kestää ennen kuin ne ihmiset saa hoitoa. Ja se voi olla katastrofi monelle ihmiselle. Miettikää, mitä tässä on tapahtumassa. Meidän hyvinvointiyhteiskunta on romahtamassa totaalisesti. Koska meillä ei ole rahaa hoitaa niitä ihmisiä, jotka on maksanut verot, jotka on rakentanut tämän maan meille, niin meillä ei ole varaa hoitaa niitä ihmisiä. Ne vanhukset jää heitteille. Ja hallitus ei tee mitään. Eihän se auta syyttää vanhaa hallitusta. Nyt pitäisi tehdä muutoksia. Nyt pitäisi tehdä soteen muutoksia. Nyt pitäisi tehdä rahoitukseen muutoksia. Pitäisi tehdä isoja korjausliikkeitä. Me tullaan tekemään sote-ohjelma ja mä tuun kertomaan siitä nytte. Mutta tällä hetkellä kärsii kaikista heikommassa asemassa olevat ihmiset, lapset ja vanhukset. Tähän pitää saada muutos.